Tervetuloa Suomen parhaimpaan rakennusalan podcastiin. Tänään me keskustellaan siitä, että onko kotimyynti moraalisesti oikein. Lisäksi, miksi yritykset tekevät tätä vielä vuonna 2024. Tässä jaksossa käsitellään näitä asioita ja nyt me lähdetään liikkeelle siitä, että käsitellään erilaisia myyntityylejä ja aloitetaan messumyynnistä, koska me ollaan nyt täällä messuilla käymässä. Ja Tommi aloittaa kertomaan, että mitä hyvää messumyynneissä on. No, jos nyt puhutaan myyntityyleistä, niin messumyynti on kyllä ehdottomasti semmoinen omaa mukavuusaluetta. Että jos miettii kotimyyntiä, mikä se on ollut viimeiset 5 vuotta, niin se on todella raadollista asiakkaalle sekä myyjälle. Että se on molempien epämukavuusalueella. Tänne taas ihmiset tulee sen oman halun mukaan. Niillä on tiettyjä juttuja, mitä ne etsii. Sitten täällä on hyviä pisteitä, missä ne voi pysähtyä ja kysellä lisätietoa. Niin sanotaan, että täältä tulee paljon järkevämmin ne oikeat asiakkaat, kenellä on se oikea työ verrattuna siihen, että joku myyjä käy satoja ovia, et saa yhden asiakkaan sieltä, mille tarve on oikea. Täältä tulee hyvällä tarpeella asiakkaat. Ehdottomasti just näin, että se myyjä monesti, joka siellä ovilla ravaa, niin se voi joskus jopa luoda sen tarpeen. Sikäli niin kuin täällä, kun noita asiakkaita, niin niillä saa oikeasti se tarpeen. Kyllä. Kyllä mä itse sanon, mitä mä oon joskus kotimyynnissä ollut vuosia sitten, niin kyllä se on mennyt aika vikasuuntaan monessakin asiassa. No nyt me käsiteltiin vähän jo huonoja ja hyviä puolia tuosta hyviä puolia messumyynnistä ja huonoja puolia kotimyynnistä. Onko sitten mitään tavallaan huonoa näissä messumyynneissä, mitä tulisi mieleen? No siis, mitä huonoa puolta? Siis tämähän on oikeasti tosi mukavaa puuhaa ja sitten kun on tehnyt hyvin erilaisia myyntityylejä ja myyntihommia, niin kyllä mä sanon, että tämä on todella isossa plussakorissa itselle. Enpä oikeastaan ihan hirveästi negatiivista näe. Toki siinä tulee sellaisia, että oli monen kysymään jotain hommia, vaikka mitä me ei itse tehdäkään, mutta sitten messuilla on myös se hyvä puoli, että täällä kun tuntee porukka jo vähän toisia kuin messuilla on ollut, niin pystyy ohjaamaan oikeaan paikkaan asiakkaan. Mutta en mä näe oikeasti hirveästi huonoja puolia, näet sä? No en mä tiedä, siis ainut mikä tulee mieleen on se, että kyllähän tuossa helposti saattaa toisinaan käydä sitä, että siihen tulee joku jauhamaan, tietsä? Ne. Ei se ole potentiaalinen asiakas, sen kanssa tulee jauhettua vähän ehkä liikaa, ja sitten niitä potentiaalisia asiakkaita saattaa mennä siitä ohi. No siinä voi olla, mutta mulla on itsellä se, että siis mitä mä oon messumyyntiä tehnyt ja jos nyt vähän katsotaan myynnin ja yrityksen näkökulmasta, niin jos sun pisteelle tulee joku, kenen kanssa juttelet, niin sehän jo edesauttaa sun hommaa, koska porukka katsoo, että mitä täällä on. Että se on huonompi, jos tiedät, siellä on tyhjä paikka ja siellä on 3 myyjää oottelemassa, että nyt. Vaan siis se, että siinä on oikeasti joku, kenen kanssa ja juttelet, niin se kuitenkin sataa yrityksen pussia siinä, kun ethän saa yksin yleensä tuolla. Mutta joo, siis ymmärrän mitä meinaat. Kyllä mäkin on helposti juttelen vähän liikaa. Kyllä. Miten sitten tämmönen messumyynti niin eroaa kysyntäkäynneistä ja miten kylmäluukku vs kysyntäkäynnit? Tästä vähän ajatuksia. Näkökulmasta. No kylmäluukkuuhan me ollaan tässä firmassa tehty erittäin vähän, tai ei oikeastaan ollenkaan, koska mehän ollaan silleen, että korkeintaan justiinsa kun ollaan käyty hommissa, niin mä oon käynyt siinä naapureilla, että hei moro, että oot sä huomannut, että meidän jätkät on tuossa sun naapurishommissa. Et ei niin kylmää asiakasta ole siellä, että me tehdään hyvin eri tavalla sitä myyntiä kuin se, että me lähdetään jollekin alueelle käymään 120 ovea läpi, vaan paljon enemmän panostetaan siihen, että saadaan markkinoinnin kautta kysyntää ja kysyntäkäynneillä asiakas odottaa meitä. Sillä on yleensä aina se oikea tarve ja halu tietää, mitä sille katolle pitää tehdä. Niin kyllä mä sanon, että kyllä se kotimyynti alana on oikeasti vähän huono tänä päivänä. No joo, kyllä täytyy itse yhtyä tohon noin, että itsekin joskus kotimyyntiä tehneenä, niin kyllä siinä oli semmoinen rottaolo, tai en mä tiedä rottaolo, vähän semmoinen olo, että ei hyvänen aika. No siis mä voin sanoa, että mä oon tehnyt monta vuotta sitä, niin ei siis siinä tulee vaan itselle ehkä turhauttava olo, siinä tulee paljon enemmän negatiivista, mitä me taas sit tässä nähdään, kun jos miettii viime kesää. Mä kävin
tyyliin 3 naapuria läpi siinä, niin kun meillä oli keikkaa niin paljon, että ei hirveästi voinut käydä. Niin sitten on siinä se fiilis, että sä et koe ittees turhaksi. Ei mulla tullut silleen niinku itellä koskaan ikinä semmonen rotta-olo, että kyllä mä niinku ite todellakin kylmässä pakkaskelissä kun vipeltää, niin kyllä siinä vaiheessa jo rotaksi itse tuntee, mutta... Sitä mä just tarkoitin. Juu, mutta kyllä on se kylmää kyytiä, mutta joo, kyllä mä ite näen, että kysynnän kautta niin tavataan ne oikeat asiakkaat ja niillä on oikea tarve. Me päästään keskittyä paljon enemmän siihen oikeaan työhön, mitä me halutaan. Ehdottomasti. Joo. Itekin aikanaan olin soittelin näitä luukkukäyntejä ja testasin sitä hommaa ja kyllä täytyy sanoa, että semmonen, joka sitä hommaa jaksaa tehdä pidemmän päälle, niin ihan arvostan niitä henkilöitä, että pystyy siihen, nimittäin sieltä aika monesta puhelimesta huudetaan päin naamaa, että mitä te taas soittelette. Ja että sen puoleen siinä niinku helposti myyjä alkaa itsekin uskomaan sen niinku sanoman, mitä se asiakas tuo. Verrattuna sitten näihin kysyntäkäynteihin, jossa asiakas haluaa, että sinne tulee paikan päälle käymään joku. Niin, siis, kyllä. Työmielekkyyden kannalta. On. Ja sitten jos miettii niinku asiakkaan näkökulmaa, niin onhan se asiakkaalle mukavampi, että me tullaan kysynnän kautta. Ja jos miettii yrityksen mainetta ja arvosteluita, niin kyllä mä sanoin, että sieltä jää aika paljon skakkaa pois. Koska se, että kun sä käyt 120 ovea ja niistä 100 on turhia, niin sieltä tulee sitä negatiivista tosi paljon ja se näkyy myös firman arvostelussa. Vaikka niin kuin muuten olisi työ hyvä, mutta koska ei porukka nykyään halua enää sitä. Siis mä oon sitä mieltä, että kotimyynti tulee muuttumaan tosi rajusti siihen, että ihan oikeasti pitää keksiä joku muu tyyli kuin se, että ovelta ovelle. Koska me halutaan pitää asiakkaat tyytyväisenä. Ja jos asiakkaat ei ole tyytyväisiä, niin sulla ei ole kovin kauan sitä firmaa. Ja Jenkeissähän ne saa lotskauttaa sut, jos sä tuut toisten tontille. No toivotaan, että se ei ole vielä täällä. No ei se ole. Mutta joo, siis kyllä sanotaan, että tuossa kotimyynnissä niin sitä sen verran monta vuotta tehneenä, niin kyllä siellä tuli kaiken näköistä vastaan. Mäkin olen itse kerran lentänyt portaat alas lumipenkkaan, mutta onneksi meitä oli silloin 2, niin saatiin kyllä palautettua se tilanne silleen, että hei, et sä noin voit tehdä. Sai pyydettyä anteeksi, mutta kyllä mä sanoin, että kotimyynti on last season, se on nähty juttu. Me keskitytään tähän, että me saadaan messuilta ja markkinoinnilla oikeasti sitä kysyntää ja asiakkaat, ketkä haluaa meidät sinne. Niin se on se meidän juttu, eikö näin? Ja jos me otetaan niinku myyjiä töihin, niin meidän ei tarvii niinku pelätä sitä, että ne saa pesäpallomailasta. Se on niinku Äijällä on pikkusen radikaalit nyt, mutta siis joohan se ihan... tapahtuu. No onhan niitä tapahtunut ja kyllä joo. Mutta siis kyllä mä nyt sanon, että yleensä se on ihan kuitenkin turvallista, mutta se, että siis sanotaan, että myyjän mielenkiinnon ja myyjän pysyvyyden kannalta se on erittäin tärkeää, että se myyjä tykkää työstä. Että jos miettii kotimyyntiä päivästä toiseen, siinä tulee paljon enemmän negatiivista kokemusta kuin positiivista. Niin sitten jos sulla on päivittäin negatiivista olotilaa, niin se rupeaa vaikuttaa oikeasti jossain vaiheessa. Sitä pystyy suodattaa tietyn verran, mutta tiedätkö, kyllähän sä mieluummin haluat olla se hyvä tyyppi, kuka oikeasti auttaa sitä asiakasta. Eikä se, kuka tulee sinne ihan puhumalla sisään ja haluaa tehdä. No mites, onko teillä kokemusta verkkokaupasta remonttien ostosta? Itse asiassa joo, periaatteessa ei ole suoranaista kokemusta, mutta sitä on mietitty paljon ja mä näen siinä kyllä, että sekin tulee olemaan tulevaisuudessa. Jos saadaan sellainen selkeä konsepti siihen ja helppo homma, mikä on niin oikeasti, että se pystyy hinnoittelemaan vaikka neliöhinnalla ilman sitä, että siellä vaikuttaa muut tekijät. Niin sittenhän se pystyy olemaan semmoinen, että me ostettiin verkkokaupasta toisia, oli selkeät jutut, mitä tapahtuu sen jälkeen, kun oli ostettu, ja sieltä soitti asiakaspalvelu, ja sen jälkeen lähti homma eteenpäin. Niin kyllä mä näen potentiaalia siinä, mutta se, että se ala pitää olla oikea, että sitä pystyy tekemään. No siis ehdottomasti nyt, kun mietitään, että teknologia kehittyy ja kaikki sovellukset kehittyy, tekoäly kehittyy, niin kyllähän sitä luulisi, että voisi niinku ajatella tälleen, että siellä olisi joku softa, mihin sä voit laittaa sun talon tiedot, kaikki katojyrkkyydet, kaikki tällaiset. Niinku, se voi yksinkertaisesti kaikki tällaiset tiedot, että sitten se pystyisi niinku sitä kautta tavallaan se neliöihin. Mut sit siinä on se, että jos miettii, että joku katojyrkkyys, niin kyllä mä sanoin, että 1 50 asiakkaasta osaa sanoa sen katojyrkkyyden, että se on yleensä silleen, että joutuu sen laskemaan, mutta sitten siellä pitäisi olla vain yksinkertaisemmin, että loiva, keskijyrkkä, jyrkkä, tappojyrkkä. Ja tappojyrkkä. Mitä mieltä te olette siitä, että tuleeko ihmiskontaktit tästä myyntitilanteesta poistumaan vai
Ei kokonaisuudessa tule poistumaan, koska Toivottavasti. Ai jaa, lähdetäänkö me sitten Ei, mutta siis niinku, joo, tietystä tapaa voi jossain olla. Jos miettii vaikka joku, että hei, rännien putsaus. Niin eihän siinä tarvitsisi periaatteessa ketään erillistä olla, mutta sitten siinä on aina hyvä muistaa se, että kohteet on erilaisia ja siellä voi tulla yllätyksiä paikan päällä, niin se on sitten huono, jos ne tulee siinä kohtaa, että hei, että joo, asentaja veti tuolla no ja huomasi, että tuolla on kraateri katossa. Niin tiedätkö, sittenhän se on, että onko se teidän aiheuttama kraateri? Niin kyllä mä sanon, että se joka tapauksessa, vaikka se menisi nettitilauksena sun muuta, niin kyllä se on hyvä käydä paikan päällä katsoa se homma. On ja siis omasta mielestä just nämä asiakaskontaktit, niin jos ajatellaan niin itse tilaisin jonkun homman, niin kyllä mä arvostan sitä, että ihmiskontaktia kuitenkin. Ja vaikka se on niinku yritykselle, siitähän tulee yksi ylimääräinen kulu, kun joku lähtee sinne käymään, joo, mutta sitten siinä taas vältytään niiltä jälkipuinnilta tulevia ylimääräisiä kuluja, koska siitä tulee aina satamaan negatiiviseen laariin, jos se on sovittu tietty homma ja se homma paisuu vasta siinä kohtaa, kun asentaja tulee sinne. Niin sen puoleen, vaikka se olisi kuin nettikaupasta ostettu hommat selvät ja sopparit on tietenkin helppo silloin, kun se on mennyt jo sinne. Mutta se asiakaspalvelijan pitää tulla katsomaan se homma, että se on toteutettavissa oleva. Eikö? Toimisiko yhteenveto on semmoinen, että isommissa urakoissa niin halutaan enemmän ihmiskontaktia kuin sitten taas pienemmissä? Et se rahasumma, minkä on valmis laittaa, niin tarvii kuitenkin sen luottamuksen siihen joltain henkilöltä. On. Siis totta kai, jos miettii vaikka rännien putsaus 250-300 euroa omakotitalo versus siihen, että sä laitat kattoo maalauksen 2,5 tonnia 3000 euroa ja sitten vielä joku kattoremontti, niin kyllä niinku, jos mä itse mietin, niin mä voisin rännien putsauksen ostaa nettikaupasta. Maalaus, se on jo vähän kintaalla, mutta kattoremontti on ehdoton no-no. Samaa mieltä, mutta edelleenkin arvostan ihmiskontakteja. Ja Sama juttu, siis kyllä mä tykkään siitä, että se tapahtuu sille, että vaikka mä olisin itse sen käytännössä jo tehnyt verkkokaupasta jonkun tilauksen, niin kyllä mä haluan, että joku tulee, koska se antaa sen firman, että kun joku tulee, niin sä näet suoraan, että minkälainen tyyppi, onko se ihan niinku puliveivari vai onko se sitten kunnollinen ihminen. Niin siinä on oikeasti hyvin iso vaikutus firmaa, että minkä kuvan sä annat sille ensivaikutelmana, koska jos se saa ensivaikutelman siitä, että siinä on vähän semmoinen, niin eihän se tuo antaa hyviä arvosteluita. Joo, se on ihan totta. Ja noista etenkin tällainen messumyynti tuli mieleen tässä, että aika hyvä tuossa ihmiskontaktissa, koska ne tulee ensimmäisen kerran käymään täällä messuilla ja sen jälkeen antaa yhteystiedot ja me mennään käymään vielä uudestaan. Eli me nähdään tavallaan 2 kertaa se asiakas. Ja siinä vaiheessa niin luottamuksen rakennus on myös hyvä tämmöisessä messumyynnissä. On. Ja mä näen tossa vielä itse sen, kun meillä on sopivan kokoinen pulju, 15 henkilöä 20 henkilöä töissä. Ja me ollaan, niinku, ketkä on markkinoinnissa ja myynnissä mukana, niin me ollaan kaikki messuilla. Et ne, ketkä ne näkee jo, niin ne on ne, ketä tulee käymäänkin. Niin se on niinku, ainakin mä oon itse sanonut, että ketä mä oon jutellut, ottanut yhteystiedot, niin mä menen siellä käymään, koska se on se ensimmäinen kontakti. Niin se luottaa suhun, jos se antaa sulle yhteystiedot. Niin sitten jos se menee niinku pampuloidaan se tonne ja toi tonne, niin sitten se vähän ehkä jo siinä, no me kerrottiin tää koko homma sille yhdelle messuilla. Ja kyllä mä haluan palvella lähtökohtaisesti samaa asiakasta koko sen asiakaspalvelun ajan, mitä siinä on. Elikkä tämä, sitten se käynti siellä, sitten käy asentaja välissä ja sitten mä käyn vielä uudestaan katsomassa, homma varmasti hyvä. Joo. Mites Arnolle semmonen kyssäri noista kattoremontin jutuista etenkin, koska niissä se vaatii huomattavasti enemmän suunnittelua sitten, niin miten, ootko huomannut mitään eroa myynnissä kysynnän ja sitten tällaisen messumyynnin välillä? No en tiedä, kyllä siinä ehkä pieni ero, mutta varmaan hyvin pieni. Ei se niinku silleen kovin iso. Et molemmat on ihan toimivia. Kyllä, ehdottomasti. Et sama rakennehan siinä kuitenkin on, että on se niinku asiakaskontakti täällä ja sitten asiakaskontakti siellä, kun käydään mitottaa se homma ja niin sanotusti räätälöidään se asiakkaan tarpeisiin sopivaksi. Niin sama rakennehan siinä on, että ainoastaan sitten kysyntä on sitten tavallaan se on niinku, se lähtee niinku asiakkaasta tavallaan, että asiakas on itse katsonut, että okei, täällä on tällainen yritys. Että se on ehkä vähän lämpöisempi vielä kuin sitten taas
niin kuin nämä täällä messuilla, mutta hyvin vähän. Hyvin vähän eroa. Joo. Mitä sitten, minkälaisia niin kuin etenkin asiakkaille, ketä siellä kameran päässä on, niin suunnattuja vinkkejä voisit antaa kuuntelijoille erilaisista myyjistä ja myyntikäynneistä? Ja onko mitään, herääkö mitään niin kuin... Joo, herää kyllä. Siis mähän on nyt itse, mitä mä oon 12 vuotta tehnyt niin kuin kunnon oikeita töitä, niin mä oon ollut myynnissä enempi vähempi aina mukana. Niin sanotaan, että no mikä kysyntäkäynneissä on jo erona, niin ne ei jännitä niin paljon ne asiakkaat, mutta me ollaan ihan ihmisiä. Mä annan sen vinkin, että olkaa ihan just sellaisia kuin ootte, meitä ei tarvii jännittää. Me ollaan teitä varten siellä. Me ei tulla myös pelkästään itteemme varten, koska ilman teitä ei olisi kyllä meitäkään. Niin sitten kyllä mä sanon, että ihan rennosti me tiedetään mitä me tehdään, me annetaan teille se suunnitelma siitä, mitä kannattaa tehdä ja sen takia meilläkin on tää, että me pystytään tekemään maalauksia, huoltoja, kattoremontteja, koska meidän on pakko pystyä tarjoamaan se palvelu, mitä me itse tullaan kartoittamaan sinne, että mitä te tarvitte. Ja kyllä me halutaan tarjota se kokonainen paketti siitä, mitä oikeasti asiakas tarvitsee. Et ei me lähdetä kattoremonttia myymään, jos siellä pärjätään maalauksella. Toki asiakkaan mukaan mennä, mitä asiakas itse haluaa. Mutta kertokaa rehellisesti mielipiteenne asiakkaat ja meitä ei tarvitse jännittää yhtään. Ja sanotaan, että meitä varten ei tarvitse myös varautua, koska monesti se on tullut mulle, että me ei nyt tajuttu varautua tähän, mutta sen takia mä oon siellä, että mä tiedän mitä pitää tehdä. En mä oleta, että asiakas tietää, mikä maali niillä on, onko se muovipinnotteinen, mikä niiden kattojyrkkyys on tai neliöt, koska mä tuun ne katsomaan sieltä, että mä pystyn antaa täydellisen paketin siihen asiakkaalle. Kyllä, ja täytyy muistaa se, että kyllähän niinku myyjiäkin joskus saattaa jännittää. Kyllä, me ollaan ihan ihmisiä. Kyllä. Hyvä Mä käynyt monta kertaa asiakkaalla jännäkakalla. Mites miksi sitten kotimyyntiä harrastetaan vielä vuonna 2024? Onko mitä ajatuksia? No mä pystyisin aloittaa, jos sopii, niin totta kai. Se on ollut vuosikymmenet semmoinen paikka, että sinne tiedetään, että ton verran kun sinne satsataan, niin sieltä saadaan varmaa tulosta. Koska ei ole rohkeutta kokeilla uutta, niin vedetään sillä samalla vanhalla kaavalla, vaikka tuotto olisi laskenut, mutta kun se tiedetään, että siellä palostetaan ton verran, käydään noin paljon ovia, sieltä tulee kontaktia sen verran, käyntiä ja kauppaa sen verran. Niin se on semmoinen siis vanhakantainen tapa, mitä ei uskalleta muuttaa. Mutta kuten huomaa, niin jos miettii mitä me ollaan tehty täällä, niin kyllä mä sanoin, että se rupeaa tässä vaiheessa sataa laaria, että me ollaan monta vuotta jaksettu nähdä vaivaa tähän, että miten me oikeasti hankitaan ne asiakkaat muualta kuin luukusta. Ja mä sanon, että se on myyjälle, yritykselle ja asiakkaalle kivempi, koska yhdessä vaiheessa kotimyyntikenttä oli täynnä ihan kaiken näköistä. Niin kyllä sieltä pitää päästä oikeasti pois. Se on totta, mutta sitten taas itsellä on ehkä vähän sellainen ajatus siitä kotimyynnistä kuitenkin. Että kun sit on niitä ihmisiä, jotka tavallaan arvostaa sitä, että niiden luokse tuodaan se tavallaan se konsepti. Ei sillä, niitä on varmasti aika paljon vähemmän kuin niinku taas sit näitä, jotka niinku ei haluaisi sitä, mutta niinku se, että et tavallaan heidän ei tarvi itse nähdä vaivaa siihen niinku millään tavalla. Jep, siis ei tarvii lähteä itse etsimään ja kaivamaan sitä infoa, mutta sitten siinä on se, että kuten me ollaan tehtykin, että alueilla, missä on vanhoja kattoja, huollon tarpeessa olevia kattoja, niin me ollaan laputettu ne. Joo, niin kyllä mä näen, että tietenkin eihän kaikki tykkää niistä mainoslapuistakaan, mutta me tavoitetaan tollaiset asiakkaat niillä mainoslapuilla ja siinä kun on selkeästi mitä tehdään ja numero, niin kyllä mä näen, että ennemmin, siis kyllähän sieltäkin löytyy, totta kai se on fakta, että eurojahan sielläkin on ja tarvetta sielläkin on, mutta kyllä mä näen, että sukupolvet kun uusiutuu, niin se tarve vähenee koko aika perusluukutuksella, koska jos nyt mietitään, sä oot ostamassa jotain, niin haluatko että sulle tulee joku kyselemään vaan ovelle koputtelemaan, että hei mulla on tämmönen, vai haluatko sä itse, että sä oot miettinyt tätä, niin saatat itse yhteyttä johonkin? Kummin sä teet itse? No sanotaan näin, että kyllähän se lähtökohtaisesti tietenkin mieluummin ottaisi itse yhteyttä, mutta sitten taas on sellaisia tilanteita, että niin sanotusti myyjä on osannut just vähän oikeaan aikaan. Ei ehkä ole silleen hirveästi miettinyt, mutta sitten on ollut silleen, että no joo, totta. Että toi voisi oikeasti olla ihan hyvä. Siis se riippuu tuotteesta kanssa. Et jos miettii, kun mä tiedän ainakin meidän alueella, missä mä asun itse, niin on ollut just tälle, että hei, tehdään lumitöitä tai rännien putsausta tai tuollaista pikkutuunia. Se on semmoista, mikä itsellä on semmoinen, että
no onko sulla rännien putsaus kujuisesti niin omassa kämpäs mielessä? Niin sen puoleen mä ehkä niin sanoisin, että sellaiseen helpommin menee, jos siellä on niin hintataso ja firma on järkevä. Mutta sitten mä en suoraluukusta ostaisi sen isompaa hommaa. Kyllä. Erittäin hyvää keskustelua tästä aiheesta ja yhteenvetona voitaisiin ehkä todeta, että kotimyynti toimii yrityksillä täydentämään niiden asiakashankintaa. Joo. Ja vähän niin kuin kylkee siihen myynnin, että se ei hoida koko myyntiä, mutta että ehkä kylkee tavallaan hankkimaan lisäkäyntejä. Mutta toki meillä se ei ole ollut toistaiseksi käytössä ihan siitä, että se on meidän kuuluu meidän strategiaan. Joo. Mutta nyt ollaan jakson asiat käsitelty, niin onko mitään mainosta yrityksiltä tähän väliin? No siis mut ja Arnohan heitettiin ihan täydellisesti pussialle. Meillä annettiin varttiaikaa valmistautua, että hei tämmönen keissi. No toimii, mutta ei mitään. Kyllä mä voisin sen sanoa, että mitä niinku tämän kokoinen yritys verrattuna isoon organisaatioon, niin kyllähän me pystytään pitämään paljon inhimillisemmät hinnat. Ja sitten kun halutaan pitää arvostelut hyvänä, niin työn jälki on hyvää. Kyllä, työn jälki on laadukasta. Perfect. Eli hyvät hinnat ja hyvä laatu. Se yhteenveto voidaan todeta aallonmaalareista ja arvorakennuksesta. Kuulostaa uskomattomalta, mutta sitä se on. Kyllä. Hei, nähdään seuraavassa jaksossa. Siellä tehdään kuolemaa jo nyt tämän jakson osalta, niin palataan ensi jakson parissa. Kiitos kun kuuntelit. Palataan.